joka oli tosi lailla sydäntä, ja sitten uudella levyllä niin meidän uusi sinkku on tosi tosi tärkeä, varsinkin mulle, mutta meille kaikille, ja se meinas mennä ihan päin ikärajaa pyllyä, se koko keissi, koska me kuvattiin siihen videota tuolla Islannissa, ja se meni päin pyllyä, kaikki meni päin pyllyä, ja sitten loppuolimuksessa saatiin pelastettua, ja se on onneksi saatu ulos, ja täällä onkin mun oma lempparikappale täällä orkesterilta, tää on Welcome to My Life, se menee tälleen. Yeah.
this is not your name. You're an angel, now ask who I am. You understand, that is not really you. You look at me as if I'm some